että minkälainen se ihmiskäsitys on. Eli ajatteleks mä vaikka, että no, niitä lakeja, asetuksia, kaikkea tarvitaan sen takia, koska ihmiset on susia toisilleen, esimerkiksi tämmöinen niin kuin hoppesilainen näkemys, vai ajattelenko mä, että ihminen on luonnostaan hyvä ja tämmöinen moraalinen ja haluaa niin kuin toimia yhdessä muiden kanssa, vai miten mä sitä niin kuin asiaa ajattelen. Eli kun tätä teemaa aletaan kerimään auki, niin tullaan lopulta tähän ihmisyyteen, mitä se ihminen oikeastaan on. Ja jos meille annettaisiin se vapaus täysin yhteiskunnasta, niin millainen sitä sitten muodostuisi.